Tämä lukko toimii sillä tavalla, että tässä on tämmöinen kaksipuoliteipillä kiinni tuo ja kaksipuoliteipillä kiinni tuo. Ja tässä menee vaijeri, mikä pitää nämä yhdessä. Sitten käännetään avainta, niin vaijeri nousee irti sieltä. Meillä kävi sillä tavalla, on kanssa nyt vuosi pari sitten meidän aiemmalla asunnolla, niin siellä kävi remppafirma asentamassa lukkoja. Ja jääkaappiin, kun laittoi lukon, niin ne porasi siihen jääkaappiin reikiä. Ja ne osui sitten johonkin tämmöiseen putkeen, mä en muista mikä aine se on, mikä siellä kulkee, mutta se meni sitten rikki se jääkaappi. Ja se remppafirma sitten, toki ne korvasi uuden jääkaapin, mutta sitten ne jostain Kiinasta vississä tai jostain tilas tuommoisia lukkoja. Sitten kun mä muutin tänne uuteen paikkaan, niin mä kysyin siltä remppafirmalta, että mistä ne oli hommannut lukkoja, niin sitten tilattiin niitä noita vissiltä ja meillä on noita nyt tällä hetkellä niinku tää kuivakaappi, sitten on jääkaappi, pakastin, sitten on vielä yläkerran lelukaappi. Toki lapsilla on leluja niinku, on reilusti leluja täällä niinku saatavilla, esimerkiksi jotain lautapelejä, niin tää autistinen poika Elmeri tykkää heitellä osia, niin todennäköisesti jos kaappi olisi auki, niin niitä osia löytyisi sieltä täältä. Ja sitten kun oikeasti pikkuveli, joka haluaisi leikkiä lautapeliä, niin ei välttämättä ole niitä kaikkia osia. Lisäksi me ollaan noita lukkoja kokeiltu laittaa esimerkiksi ikkunaa, mutta se ei tämmöisessä maalatusseinäpinnassa pysynyt niin hyvin kiinni. Ja sitten taas se vaijeri ei oikein riitä, että laittaa ikkunasta ikkuna. Nyt me ollaan sitten jouduttu ruuvaamaan noi ikkunan kahvat irti näin. Koska Elmeri heittelee tavaraa niin paljon ilman ihan muutenkin tavaraa ja kiviä ja tykkää heittää veteen. Todennäköisesti se on niin kuin visuaalista syistä, miksi se heittelee. Ja jos nämä on koko ajan auki, niin se todennäköisesti jossain vaiheessa heittelee sitten niin kuin leluja tuolta ikkunasta. Ja sitten nämä isommat ikkunat, niin saattaa olla, että se menee seisoskelemaan siihen niin kuin ikkunalaudalta, vaikka istuskelemaan siihen, niin kuin, että jalat on ulospäin. On se varmaan niin kuin lapsellekin mukavampaa, että jos se haluaa olla vaikka rauhastunut tänne itsekseen vaikka rakentelemaan jotain, ettei koko ajan joku kulje sen perässä, että sillä on semmoista niinku omaa rauhaakin. Ärsyttävää availla noita lukkoja, kun on niin paljon lukkoja. Niin se ei oikeastaan ärsytä, että niitä tuu availla, koska siihen on jotenkin niin tottunut jo siihen. Mutta se on aika niinku haastavaa, että kun meilläkin on ehkä joku, onkohan meillä 3 tai 4 avainnippua, missä on noita avaimia. Niin sitten jos sattuu, että on vaikka käynyt suihkussa illalla ja on jäänyt avaimet housujen taskuun yläkertaan ja sitten alakerrassa ja sitten kun niitä pitää niin kuin hakea sieltä tai jos ne menee hukkaan ne avaimet,